Hyvää päivää. Tänään tehdään tupla porilainen ja sitten lisukkeeksi vähän makkaraa ja pekonisuikaleita siihen tuolla airfryerilla. Niin toi tenottareissu nyt jäi yhteen päivään tai yhteen yöhön. Että tehdään nyt niistä aineista, mitä siellä oli mukana, mitä oli tarkoitus tehdä sitten siellä metsässä. Mutta ei mitään. Mennään katsomaan. Siellä on vähän pekonia ja makkaraa. Siinä tehdään porilaisia ja tuossa tulee vähän makkaraa lisukkeeksi vielä ja vähän pekonia juustolla. Siinä on paahtoleivät, tehdään tupla porilainen. Sitten laitetaan kirnuvoita. Mennään maku edellä. Nämähän meidän piti tehdä tuolla telttareissulla, mutta se peruntu. Niin tehdään tässä näin. Sitten laitetaan uuni päälle. Sataseiskaviisi. Laitetaan leivät tuohon uuni. Sipulitee makkaraa, noin sentin kokoisia viipaleita. Sitten pistetään pannulle kirnuvoita taas. Sipulia. Sitten pistetään nämä sipulit makkaran pannulle. Sitten pilkotaan sipuli tollasiin pitkiä viipaleita. Jyrsät tulee valmiit. Annetaan siinä ruskistua. Sitten laitetaan näitä tosta noin roihupaprika, tulinen ja savuinen kastike ja
grillisalaatti, maustettu kurkkusalaatti, grillimaisterinata kummatkin, niin kokeillaan näitä. Meillä oli tuolla retkellä mukana tää valmiiksi tehty tuo, että saadaan noiden päälle niin tuota samat aineet. Täällä meidän nämä pekonit ja makkarat. Siinä meidän laua, nämä sipuliteemakkarat. Siinä ensimmäinen kerros. Sipulia. Noin. Sitten laitetaan tätä meidän kurkkusalaattia, missä on se savupaprika. Tulinen savupaprika mukana. Vähän niinku toi tulinen savupaprika vähän niinku ton ketchupin tilalla. Sit laitetaan tuosta kansi päälle. Taas pistetään vähän chipalia. Loput sipulit vaan sit jääkaappiin. Ui, pörskele muuten, hei, meidän unohtui toi sipuliteemakkara tohon väliin. Ja sinappi. Pistetäs toi tohon noin odottamaan ja sinappiahan tarvii kans. Tulinen sinappi, aura. Noin. Kansi päälle. Siihen taas. Kansi päälle. Ja sit laitetaan taas tätä kurkkusalaattia. Tähän ei ole oikeasti tulinen. Tähän ei ole oikeasti tulinen tämä
mun mielestä ainakaan tää paprika mauste. Vähän tulee vaan semmonen pieni. Noin, ja sitten laitetaan sipulitee ja vähän sinappia. Jodi. Vähän. Siinä ja sitten kansi päälle. Noin. Siellä on tupla porilainen ja vähän pekonia ja makkaraa. Ja sitten totta kai vähän makkaraankin sinappia. Noin. Ja siinä on teemunannos toi toinen tossa noin. Sitten maistetaan. Sitten vähän maistetaan. Oi oi. Pekoni on oikein hyvä. Joo. Tämähän on vähän tämmöstä sormiruokaa. Sitten tämä makkara oli toi. Sitten tämä makkara oli toi. Se mikä meillä oli mukana, se Wilhelmin. Mikä se nyt oli? Oi voi. No niin, ja sitten maistetaan tämä meidän. Mahtuuko tämä edes suuhun? Tästä lähtee. Huhhuh. On kyllä hyvä. Mutta ei mitään näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro.